valo elämän yhdistäjänä. Kalevi Riikonen, 2018, tähtitieto. 288 sivua. Nyt on nimittäin kosmisen mystistä luettavaa tarjolla. Itse voisin verrata tätä ihan raamattuun, varsinkin ymmärrettävyydellään, koska yksi kerta tämän lukemiseen on vasta pintaraapaisu. Jos ainakin itseeni vertaan, niin olen ehkä kehitystasolta henkisesti niin muutamaa pykälää Kalevia matalammalla vielä, niin ei pysy tietoisuuden taso tämän tekstin perässä. Eli vaatii useamman lukukerran, että aukeaa nämä Kalevin ajatuskuviot, kaaviot, sun muut, mitä tämä kirja tarkoittaa. Mutta sitten kun alkaa pikkuhiljaa sieltä aukenemaan, niin ne on aivan mielettömiä. Ne paljastaa aika suuriakin salaisuuksia tämän meidän elämän polun tuomilta asioilta. Eli tässä kirjassa käydään hyvin paljon läpi henkistä kasvua. Erilaisia suojauksia, luodaan erilaisia ajatusmalleja, elämän säteet on myös keskeisessä roolissa, varsinkin miten ne on sidoksissa karmaan. Erilaisia meditaatiokuvioita Kalevi tuo tässä esille, kanavointimenetelmiä, myös avaruuden poliisivoimista, hän vähän avaa meille lisää, ja samoin sielujen sidosvoimista. Ja sitten, mikä on ehkä keskeisimmässä roolissa, kuten tämä kirjan kansikuvakin antaa ymmärtää, niin kolmiot. Niistä täällä on aika paljonkin asiaa. Mutta mitä ne kolmiot pitää sisällään, niin lukekaa kirja, niin tiedätte. Voin sanoa, että ette varmaan tiedä heti. Itsellekin ovat vasta pikkuhiljaa aukenemassa. On nimittäin sen verran tuhti, vajaa 300 sivuinen, että mutta luen teille muutaman pätkän tästä, niin katsotaan, miten menee jakeluun. Nämä on mun mielestä ehkä parhaimpia pätkiä, semmoista helposti ymmärrettäviä asioita, mistä pääsee sitten vauhtiin. Olentokunnamme vääristyneisyydestä johtuen kulissien takainen keskuspankkijohtoinen kähmintä sotilaallisuuden ja teollisuuskaupallisuuden alueella ovat näkyvimmät ulkoiset merkit uudesta maailmanjärjestyksestä. Onnettomuudeksemme tälle pallolle on pesiytynyt mielellisen kehityksen vääristymien ohjelmia. Materian pimeät niin sanotut eliittivoimat alistavat ja orjuuttavat ihmiskunnan enemmistöä käyttäen häikäilemättömiä kansalaisia eriarvoistavia menetelmiään, joiden seurauksena muodostuu planetaarisen piirin arvomaailmoiden tunnekehän kaos. Materian pimeät voimat ja luojan suuri suunnitelma ottavat fyysisellä tasolla käytännössä mittaa toisistaan, hakiessaan keskinäistä tasapainoaan ihmiskunnan yhtenäisyydessä, uskomusjärjestelmien ja arvomaailmoiden valinnossa. Todellisuudessa toisilleen tasavertaisina aina vuoteen 2119 saakka. Aikanamme molemmat puolet, valo ja varjo, pyrkivät kanavoimaan omaa energiavirtaansa saatavissa oleviin kanaviinsa. Molemmat osapuolet käyttävät pitkälti samanlaisia menetelmiä ja tekniikoita, mutta tavoitteet, tarkoitukset ja päämäärät ovat toisilleen vastakkaiset. Keskuspankkijohtoinen orjajärjestelmä alistaa ihmiskunnan suurta enemmistöä, yksilöstä alkaen valtiotasolle saakka, yrittäessään muodostaa koko planeetan kattavaa keskitysleiriään. Nämä itsekkyyden sokaisemat riistäjät käyttävät kaikkia mahdollisia tiedossaan olevia apuvälineitä tekniikoiden. Varjopuolen käyttämät alistavat energiat kaventuvat ja vähenevät kiihtyvällä nopeudella koko ajan ja vuoteen 2025 mennessä
heidän pakkovaltansa käyttövoiman energia on haihtunut omaan mahdottomuuteensa. Myönteiset elämää oikealla tavalla rakentavat ajatusenergiat ovat vaikutteeltaan positiivisia, ja kielteiset elämän harmoniaa, rauhaa ja tasapainoa häiritsevät tai hajoittavat vaikutukseltaan negatiivisia. On myös olemassa monenkirjavia välimuotoja molemmista tilannekohtaisesti aktivoituneista ääripäistä, koostuen milloin mistäkin suhteessa toisiinsa sitoutuneena. Ajatuksen luoja ja lähettäjä on lopulta viime kädessä vastuullinen tekemästään ajatuskasaumasta. Tällaiset koosteet usein toistettuna jättävät omanlaisensa vastaavuuskopion lähettäjänsä energiseen kenttään, muovaten siten persoonallisuutta ajatuksen energiavaraukseen sitoutuneen tehon, sisällön ja määrän suhteella ominaislaatunsa suuntaan. Johonkin tiettyyn ja objektina olevaan henkilöön kohdistettu ajatus vaikuttaa lisäksi kohteessa virikkeellisesti latauksen aktivoimaan suuntaan. Siinä henkilössä, johon ajatusenergia kohdentuu, saattaa hänen yleisvireensä muuttua latauksen värittämällä sisällöllä vallitsevaan värähtelytunnelmaan. Saatuaan kohteessa edelleen lisävoimaa, kasauma kimpoaa takaisin sen alkuperäiselle valmistajalle vaikuttaen vahvistuneena häneen. Viisas on hän, ken tietoisesti luo positiivisen energioiden värähtelykentän ennakolta vahvaksi ja kestäväksi omaan olemukseensa, kaikille sen ulottuvuuksille. Sillä on kaksinainen merkitys. Hetkelliset kielteiset tunnehurmiot laimentuvat jo lähtiessään suojauksen voimakkuudesta riippuen. Samoin, jos vastaanottavan kohteen suojaus on kunnossa, eivät ulkopuolelta tulevat ajatukset häiritse hänen itsenäistä elämäänsä. Tällöin hän pystyy pitämään helpommin ulkoiset asiat ulkoisina ja omat sisäiset asiansa sisäisenään. Erityisen tärkeää on se kosmista alkuperää maan ihmiskehossa olevien sielujen kohdalla. Sielukehostoissamme on fyysiseen maailmaan tullessamme mukanamme ikiaikaista olevaisuuden elämänvirtojen potentiaalia henkilökohtaisella energiamäärällä varautuneena. Sielujen kosminen alkuperä ratkaisee tavattomasti kaikessa suhteessa, millaisten eri olentojärjestelmien ja rotujen kehollistumavirtojen kautta kunkin meidän yksilöminuudemme tiemme on tuonut meidät tähän tarkkailumme hetkeen. Keinotekoiset olennot voivat olla sellaisia, jotka joku tai useammat yhdessä ovat tietoisesti tai tiedostamattaan joskus luoneet. Tällainen saattaa olla yhden tai useamman ihmisen tai muun olennon energioiden avulla kokoon saatettu monivivahteinen luomuskooste. Näitä keinotekoisia otuksia historiamme kuluessa ovat luoneet varsinkin uskonnollistyyppiset kultit ja sen suuntaiset muutkin vastaavat omiin tarkoituksiinsa pyrkivät määrätietoiset suuntaukset. Shamanismissa ja siihen verrattavissa muissakin vastaavissa tekniikoissa on ollut historiamme aikana lukuisia eri menetelmiä. Niissä käytettiin toisistaan poikkeavia versioita luoda suojaeläimiä itselleen. Myös eri hahmoisia muita suojelijoita on luotu. Voimakkaiden ajatusenergioiden keskitysten seurauksena näistä saattoi kehkeytyä olemukseltaan minkä muotoisia ja sisältöisiä aikaansaannoksia tahansa. Jos onnettomuudeksi energian välittäjä onkin esimerkiksi
7-asteinen ja vastaanottaja 10-asteinen, ja vielä molemmat ovat sielullisesti ja persoonallisesti eri informaatiosäteissä toisinsa nähden, saattaa sielullisesti edistyneemmälle kohteena olevalla tulle yllättäviä sivuoireita. Motiivin puhtaus ja tilanteen tarkoitus, miksi tehdään, mitä tehdään ja mistä syystä, on erityisen ratkaisevaa elämän energioiden työskentelijöiden yrittää tunnistaa tilannekohtaisissa toiminnoissaan. Muistutettakoon vielä tässä yhteydessä, että fyysillä iällä ei ole ratkaisevaa merkitystä, sillä sielullinen kehitysaste ja sillä hetkellä käyttävissä olevien elämänvoimien tehollinen varauskyky ovat tuloksen sääteleviä ja rajaavia tekijöitä. Planeetalta löytyy monentyyppisiä rakennelmia, mitä ei sellaisenaan edes nykytekniikallakaan vielä pysty rakentamaan. Tästä mainittakoon Keski- ja Etelä-Amerikan muinaiset ihmeellisyydet, Luxorin ja Karnakin temppeleiden rakenneosat, missä on erityisiä ratkaisuja ja toden totta ympäri planeettaa löytyy monia muitakin fyysisiä merkkejä maan ulkopuolisesta vaikutuksesta ja kosmisesta puuttumisesta paikalliseen evoluutioon vaietun virallisen historiamme ajalta. Niin kuin julkisuudessa yhä enemmän tiedämme, planeetan ulkopuolisen älyllisen elämän toiminta ja vierailut ovat täällä arkipäivää. Vähäisemmäksi käyvät epäilevien ja vastustavien käsitysten ja mielipiteiden näkemykset. Ulottuvuuksien keskeiset sielulliset kohtaamiset meditaatiossa, muuntuneissa tietoisuuden tiloissa, unien aikana, hypnoosissa ja niin edelleen ovat yhä enemmän suuremmalle ihmisjoukolle omakohtaisia kokemuksia. Omakohtainen kiinnostus planeetan ulkopuolisiin korkeampiin kulttuureihin edesauttaa heitä kohdentumaan ymmärryksessään ja tietoisuudessaan kosmisempaan toimintaan. Varsinkin niin sanotut kosmisperäiset sielut ovat erikoisasemassa, sillä omat ottavat yhteyttä ensisijaisesti omiinsa. Hehän jo liikkuivat keskuudessamme ja ovat olleet planeettamme piirissä kaukaisista ihmiskunnan aamunkoitosta saakka. Etäisillä ystävillämme on mieli, henki ja yli minä virtapiirien sielullinen käytettävissä oleva voima aivan omassa sarjassaan. Myös planetaaristen vierailijoiden tiede ja teknologia ilmenee kehittyneisyydessään mielikuvituksellisella edistymisen sisällöllä. Aineen lainalaisuuksien ja sähkön sisällön todellisempi hallinta sekä magnetismin piilevän gravitaatiovoiman polaarisen tasapainon keskinäisyyksien säätely on vertaansa vailla. Edistyneimmät olennot voivat osaamisensa puitteissa manipuloida aikaa, tilaa, paikkaa, muotoa, materia-energian tasapainoa ja kokoa toteuttaakseen suuren kosmisen rauhanneuvoston tehtäviä galaktisessa valonliitossa. Tehtäviensä edellyttämässä suhteessa toimeenpanevina organisoijina osana kosmista toimintaansa. Nämä vanhemmat sisaremme ja veljemme toimivat kosmisten jaosten ja kehityslinjojen elämän vartioida tehtävilleen uskollisina kehityksellisten planeettajärjestelmien piirissä. Ne yksilöt, kellä on astrologisessa kartassaan oinas, leijona tai kauris, kuten myös kansallisen persoonaan ominaislaadullinen energianeitsyt, jousimies tai kalat, kokevat kansamme henkisen tehtävän itsessään paljon voimakkaammin kuin ne, jotka ilmentävät vastaavia muiden kosmisten energioiden laadullisia virtauksia yksilöminuudessaan. Suomen muinainen kalevalainen henkinen perintö on ollut kauan kätkettynä tuhovoimilta. Kahteen väriin, siniseen ja valkoiseen, oikeaan henkiseen yhdistämiseen on kätketty täydellinen pelastustie.
Valkoinen sisältää kaikki värienergiat, ja sininen on kurkkusakran energiasäteen väri. Kolmannen silmän vahvistaminen ja avautuminen mahdollistaa aikaisempaa paremman selkeyden nähdä todellisuus ja totuus oikeassa suhteessa omaan tarkkailutilanteeseen nähden. Tämä on valinnan planeetta. Teemme jatkuvasti valintoja rakkauden ja pelon välillä. Jokainen hetki elämässämme on valinnan hetki. Tämä on suuri mahdollisuus. Olemassaolomme, jota kutsumme elämäksi, on moniulotteisen unen kaltainen epätodellinen tila. Elämä on kosminen hetki, mutta todellinen itsemme on ikuinen. Tämä kosminen hetki antaa mahdollisuuden kokea unessa todelta tuntuva maailmankaikkeus, jossa opimme valitsemaan. Kosminen kysymys kuuluu, miksi valitsemme väärin, vaikka tiedämme, mikä on oikein.